Tänä iltana Herra on hyvä ollut meille, niin kuin hän on aina. Hän tietää meidän asiamme. Hän tuntee meidän sydämet. Tänä iltana meidän on turvallista olla hänen edessänsä. Tänä iltana me olemme vain hänen kanssansa täällä, Jeesuksen nimessä, kun me olemme koolla. Ja sinä, rakas kuulija, sinä voit ottaa vastaan juuri sen rakkauden, juuri sen avun, mitä yksin hän voi sinun elämäsi antaa. Meidän omat ajatuksemme, meidän omat järjen päätelmät, meidän omat ymmärryksemme eivät riitä käsittämään sitä valtavaa suuruutta ja rakkautta, sitä valtavaa viisautta ja ymmärrystä, joka yksin kaikkivaltialla Jumalalla on. Me elämme niitä aikoja, kun me näemme merkkien täyttyvän meidän ympärillämme. Me elämme sitä aikaa, kun me valmistaudumme ylkämme tuloon. Jeesus tulee hakemaan omansa pois, mutta sitä ennen hän valmistaa seurakuntaansa. Hän valmistaa meitä. Tänäkin iltana hän on kuullut kaikki meidän ajatuksemme ja nähnyt meidän mielipiteemme ja tietää Herran ne puheet. Hän tietää, mitä me puhumme täällä. Vaikka meillä voisi olla paljonkin keskusteltavaa näistäkin asioista, kaikkein parasta on, rakkaat ystävät, luottaa Herraan. Kaikkein parasta on turvata yksin häneen, koska me emme voi mitään muuta kuin aiheuttaa vahinkoa. Me emme voi mitään muuta kuin aiheuttaa sekasortoa, hajannusta, pahaa mieltä tai jopa turmiota meidän sielullemme. Minä koen, kun tämä asia, mikä on tänäkin päivänä ollut puheenaiheena, suurta avuttomuutta, niin kuin varmasti meistä jokainen, kun me joudumme kohtaamaan asioita, joissa meillä ei ole ymmärrystä, joissa meillä ei ole selitystä, ei ole sellaista, mistä me voisimme ottaa kiinni. Me tiedämme, että me joudumme vainottaviksi, me tiedämme, että me joudumme ahdistukseen, me tiedämme, että Jumalan sana ilmoittaa niin monella eri tavalla, että joka jumalisesti tahtoo kulkea Jeesuksen jalanjäljissä, seurata häntä, joka jumalisesti tahtoo elää Jeesuksessa, Kristuksessa, joutuu vainottavaksi. Me tiedämme, että Paavali ja Barnabaskin, kun tulivat lähetysmatkaltansa Ikonioniin, Lystraan ja Derbeen takaisin paluumatkallansa, he tulivat rohkaisemaan niitä opetuslapsia. Ja mikä oli tuo rohkaisu, me tiedämme. Ei he tulleet sinne sanomaan, että hyvin on kaikki mennyt, rakkaat veljet ja sisaret. Hyvin on kaikki ylistyskuoron harjoitukset mennyt. Ei he tulleet sinne sanomaan ja lohduttamaan, että kyllä rukouskokouksissa on väkevä voima, että jatkakaa samaan tahtiin, että kyllä teidän maineenne ja kunnianne on levinnyt ympäri Aasian maakuntaa ja kaikkialle, jopa Jerusalemiin asti. Eivät he tulleet sinne näin rohkaisemaan, vaan he tulivat rohkaisemaan näitä seurakuntien opetuslapsia. Sanomalla heille, että monen ahdistuksen kautta on meidän meneminen sisään Jumalan valtakuntaan. Monen ahdistuksen kautta on meidän meneminen sisään Jumalan valtakuntaan. Tämä oli se rohkaisu, tämä oli se lohdutus, tämä oli se sana Herralta heidän kauttansa näille opetuslapsille. Tänäkin iltana sano Herra samalla tavalla meille, jotka haluamme vaeltaa jumalisesti Jeesuksen Kristuksen jalanjäljissä. Jokaiselle meille, jotka hän haluaa ottaa omaksensa ja pitää huolta, kuljettaa meitä sitä jaloa tietä pitkin, joka on pyhä tie. Minä sanon, että se on jalo tie. Sen rinnalla kaikki tässä ajassa, kaikki tässä maailmassa, ne
joutuvat häpeään. Paavali sanoi, että kaiken minä luen roskaksi, mitä hän oli saavuttanut. Kaiken, mitä hän oli saavuttanut, ja hän oli saavuttanut jo ajallisesti paljon. Hän oli oppinut mies. Hän oli tullut opetetuksi Gamalielin, tuon farisealaisten opettajan, jalkojen juuressa. Hän oli nähnyt, kuinka hän oli saanut tulla arvoon arvaamattomaan juutalaisten keskuudessa, farisealaisten lahkon keskellä, kun hän alkoi vainoamaan Jumalan seurakuntaa. Hänet korotettiin arvoon arvaamattomaan, koska hänelle annettiin suuri etuoikeus lähteä jopa Damaskoon asti jo tuhoamaan tätä seurakuntaa. Hänellä oli menestystä. Jos tänä päivän ajateltaisiin, hänellä voisi olla moni teologian tohtorin hattu päässä. Jos ajatellaan niitä opintoja, mitä hän kerkisi siihen ikään asti jo opiskelemaan. Hän luuli myös, että hän oli hyvällä asialla. Hän luuli, että hän oli oikealla asialla. Mutta kaiken tuon menneen, kaiken tuon oman elämänsä ansiot, mitä hänellä oli, hän luki roskaksi tuon jalon, tuon kalliin Jeesuksen meidän mestarimme rinnalla, hänen tuntemisensa rinnalla. Jeesus haluaa, että meille tulisi samanlainen sydämen asenne, että me lukisimme kaiken muun roskaksi. Kaiken tässä ajassa, olkoon meidän maallinen vaelluksemme kestänyt vähän aikaa tai pitkään, olkoon se tuottanut minkälaista ihmiskunniaa tahansa meidän elämässämme, olkoon se tuottanut minkälaista arvostusta meidän yhteiskuntamme siinä osassa, missä me olemme tehneet työtä tai harrastaneet tai muuta menestystä hakeneet, että me saisimme sydämen asenteen, joka sanoisi, että Jeesus, minä rakastan sinua niin paljon. Jeesus, minä olen valmis antamaan kaiken sinun edestäsi, koska sinä olit valmis tekemään tuon kaiken. Sinä menit ristille minun syntisen tähden. Minäkin olen sitä valmis tekemään sen mukaan, minkä mukaan sinä voiman minulle annat. Että me saisimme rakastua Jeesukseen. Me saisimme olla osallisena hänen kärsimyksistänsä. Me saisimme oikein janota sitä, että me saamme kirkastaa Jeesuksen Kristuksen nimeä tässä pimenevässä ajassa. Tässä ajassa, jossa kaikki on saastaa, kaikki on syntiä, kaikki on niin vääryyttä täynnä. Ja jopa niin sanotusti uskovien joukossakin me näemme niin paljon syntiä. Että me voisimme olla niitä kirkkaita Jumalan lapsia, jotka tuovat valoa jollain tavalla. Mutta rakkaat ystävät, kuinka moni meistä on todella antanut elämänsä Jeesukselle? Kuinka moni meistä voi sanoa jonain päivänä tuomarin edessä, että minä annoin koko elämäni sinulle? En minä piitannut siitä, mitä minulla oli täällä maailmassa, koska minä tiedän, Jeesus, että sinä menit valmistamaan minulle sijaa. Sinä menit valmistamaan minulle sijaa isän luoksi, jossa kadutkin ovat kultaa, jossa portit ovat helmestä. Minä halusin kaiken jättää sinun tähtesi, Jeesus, ja minä halusin seurata sinua. Kuinka moni meistä voi tuon sanoa, ottaa tuon häpeän joka päivä tuon ristin päällensä ja kulkea Jeesuksen perässä. Sanokoot ihmiset mitä tahansa. Hyljetkin vaikka meidän sukulaiset, vaikka oma perheen jäsenet, hyljetköön kuka tahansa, vaikka uskon veljet ja sisaret, kääntykö te kaikessa minua vastaan. Mutta että saisin sanoa, että minä seurasin sinua, Jeesus. Koska sinä olit valmis siihen, koska sinä, Jeesus, olit valmis, joka olit Jumala, valmis tulemaan alhaiseksi, ihmisen kaltaiseksi, ihmisolennoksi, kurjaksi, syntisen kaltaiseksi, mutta silti ilman syntiä, kärsimään tuon kaiken. Enkö minä voisi sitä tehdä? Minä haluan pyytää, että voisit kysyä tätä. Oikeasti itsellesi. Tuo Jeesus tuli. Hän tuli tekemään hyvää. Hän tuli ja vaelsi kaikissa kylissä ja kaupungeissa ja paransi sairaita. Ajoi ulos riivaajia. Herätti kuolleita. Puhdisti pitalisia. Sitoi haavoitettuja sydämiä.
lohdutti heitä, kun heillä oli yksinäisyyttä. Ei koskaan hän ei väsynyt, ei hän koskaan mennyt pakoon, ei hän koskaan väistynyt ihmisten luota, vaan aina väsyneenä, uupuneena, pitkän työpäivän tehneenäkin, kun hän halusi vetäytyä yksinäisyyteen. Mutta kun hän näki, että paljon kansaa vaelsi hänen luoksensa, hänen luoksensa tuotiin sairaat, rammat, raajarikot, spitaaliset, sokeat, kuurat. Ei hän lähtenyt silloin ja vetäytynyt yksinäisyyteen. Ei hän lähtenyt silloin ja sanonut, että minun on väsy. Minä en ole nukkunut moneen vuorokauteen kunnolla. Minä en ole saanut ruokaa moneen päivään. Ja silloinkin, kuin hänen rakas serkkunsa Johannes Kastaja oli mestattu pääpoikki, katkaistu, kun tuo Johannes Kastaja kulki hänen edellänsä ja valmisti tietä hänelle, huutaan erämaassa, että tehkää parannus ja valmistakaa tie Jeesukselle. Kun tuo Herodes joutui tappamaan mestaamalla pään poikki, Herodes joutui laittamaan tuolta Johannes Kastajan. Ei silloinkaan, kun opetuslapset tulivat Jeesuksen luokse, kun hän oli väsynyt ja hän sanoi, että mennään hiljaisuuteen, vetäydytään yksinäisyyteen, että saatte levätä. Hän sanoi opetuslapsillensa, että saatte te levätä. Ei hän silloinkaan jäänyt suremaan, ei hän silloinkaan, kun ne opetuslapset toivat tuon viestin, että kuule, Johannes Kastaja on tapettu. Hänellä olisi ollut kaikki oikeus mennä yksinäisyyteen, murehtimaan, viettämään suruaikaa. Mutta kun hänen luoksensa tuli näitä ihmisiä sankoin joukoin, jotka tulivat etsimään Jeesukselta apua, koska olivat kuulleet, että Jeesus, tuo Jumalan poika, hän, jolla on voima, kun hän puhuu, hän, joka suurella vallalla ajaa ulos riivaajia, hän, joka tyydyttää meret ja myrskyt, hän, joka nostaa kuolleet, on tuolla. Hänestä oli kuultu, niin kansan joukko tuli juosten hänen luoksensa. Ja Jeesus olisi väsyneenä, surun murtamana voinut haluta mennä pois. Mutta ei. Jeesus sanoi, että valmistakaa heille sijaa, että tuokaa heille ruokaa. Että eivät he näänny. Jeesus näki tuon kansan ja hänen kävi heitä sääliksi. Hänen kävi heitä sääliksi, koska tuo lauma oli näännyksissä. Se oli kuin lammas lauma, joka oli näännyksissä ja jolla ei ollut paimenta, koska ne olivat niin eksyksissä. Jeesus tänäkin päivänä näkee oman laumansa. Hän näkee surussa ja murheessa, koska hänen morsiantansa on lyöty, hänen morsiantansa on haavoitettu, hänen ruumiinsa on verinen, hänen ruumiinsa on repaleinen, hänen ruumiinsa kärsii ja vuotaa verta tänäkin päivänä, hänen ruumiinsa, joka on seurakunta, niin samalla tavalla kuin hän itse fyysisessä ruumiissansa. Hän tietää, että hänen morsiantansa, ruumistansa on satutettu. Hän voisi surra sitä, mutta ei. Vaan hän näkee tänäkin päivänä laumansa jäsenet, jotka on revitty hajallensa, jotka on yksitellen ajettu pois yhteydestä, jotka on yksitellen hyljätty millä syyllä tahansa. Ja hän itkee tänäkin iltana laumansa puolesta, koska hän on hyvä paimen. Hän on ainut hyvä paimen, joka tahtoo koota laumansa siipiensä suojaan ja rakastaa, lohduttaa. Auttaa, nostaa ja kantaa. Kuinka monet sadat ja tuhannet hänen laumastansa Suomenkin maassa on ruoskittu, on syljetty, on pilkattu, on tuomittu, on hajalle revitty ja ajettu pois siitä yhteydestä, ajettu pois siitä uskovien veljien ja sisarien yhteydestä. Minkä tähden? Vain sen tähden, että sinä olet halunnut kenties olla erilainen. Sinä ehkä kenties olet halunnut seurata eri tavalla Jeesusta.
sinä joudut ehkä kärsimään sen tähden, kun sinä uskot, että Jeesus tahtoo sinun seuraavan häntä. Mutta älä murehdi, vaikka sinä koet pilkkaa. Älä murehdi, vaikka sinä koet hylkimistä. Älä murehdi, koska Jeesus on tämän tien tehnyt edeltä käsin. Hän on sen kulkenut itse, ja hän, joka on ollut kiusattu, hän voi kiusattuja auttaa. Sinulla on lohduttaja, sinulla on turva. Jeesus sanoi lähtiessänsä pois tästä ajasta, että minä sanon teille, että teille on hyväksi, että minä menen pois. Teille on hyväksi, että minä menen pois. Sillä ellei minä mene pois isän luokse, niin hän ei voi lähettää toista puolustajaa olemaan teidän kanssanne. Hän meni pois sen tähden, että pyhä henki, lohduttaja, puolustaja, voisi tulla, ja hän tuli. Ja hän on antanut jokaiselle, joka on uudesti syntynyt ylhäältä. Hän on antanut jokaiselle pyhän hengen, ja pyhä henki on tänäkin iltana ollut täällä. Pyhä henki on tänäkin iltana jokaisen seuralainen, jokaisen auttaja, jokaisen lohduttaja, mutta myös asuu jokaisessa uudesti syntyneessä. Sinun ei tarvitse kaukaa mennä hakemaan apua. Sinun ei tarvitse kaukaa etsiä lohdutusta, vaan lohduttaja on sinussa ja sinun kanssasi. Jeesus sanoo, että minä en jätä teitä yksin, minä en jätä teitä orvoiksi, vaan hän lähetti pyhän hengen puolustajaksi. Tänäkin iltana me saamme iloita ja riemuita yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa siitä, että me saamme olla kutsutut arvolliseksi kärsimään hänen nimensä tähden, niin kuin Paavali ja opetuslapset, nämä apostolit, olivat vangittuna eräänkin kerran. Ja tuo valtava neuvosto, nuo farisealaiset ja kirjanoppineet tuomitsivat heidät ja käskivät vaieta puhumasta enää tässä kaupungissa Jeesuksen nimessä, koska he olivat julistaneet Jeesuksen nimessä evankeliumin ilosanomaa siinä kaupungissa. Tuo suuri neuvosto kokoontui ja käski, että nämä täytyy vaientaa, että teidän ei saa enää tässä nimessä julistaa, tässä nimessä ei enää saa puhua. Ja he ruoskittivat ja pahoinpitelivät, käskivät laittaa vankilaan. Ja sieltä vapauduttuaan, mitä apostolit Pietarin johdolla iloitsivat ja riemuitsivat. He tekivät sen, minkä olivat kokeneet, että heidät oli katsottu arvollisiksi kärsimään rangaistusta ja häpeää Jeesuksen Kristuksen nimen tähden. Tällainen asenne, tällainen valtava asenne tulisi meidänkin saavuttaa Kristuksessa. Ja me tulemme sen saavuttamaan, mutta vain voittojen kautta näistä kärsimyksistä yhdessä Jeesuksen kanssa. Silloin nämäkin sanat, mitä Luukkaan evankeliumissakin on 6. luvussa, autuaksi julistamisessa käyvät toteen. 22 jakeessa autuaita olette te, kun ihmiset vihaavat teitä ja erottavat teidät yhteydestään ja herjaavat teitä ja pyyhkivät pois teidän nimenne ikään kuin jonkin pahan ihmisen pojan tähden. Autuas olet sinä, rakas ystävä, jos sinä olet joskus joutunut kokemaan kärsimystä Jeesuksen nimen tähden, että sinut on erotettu ikään kuin yhteydestä ja sinua on herjattu ja he ovat pyyhkineet pois sinun nimesi jostain tällaisesta yhteydestä. Sinut kutsutaan autuaksi, jos sinä olet vilpittömästi kulkenut Jeesuksen perässä, jos sinä olet vilpittömästi uskonut häneen. Luukas 6.22. Mutta tässä rakkaat kuulijat, me tarvitsemme viisautta, taidollisuutta, että meidän elämässämme ei nämä kärsimykset ja koettelemukset kääntyisikään tappioksi. Koska ei se, että sinä voit sanasta löytää, että sinä olet saanut tulla autuaaksi,
kun sinä olet kokenut kärsimystä Kristuksen nimen tähden, tai että sinä olet saanut kokea, että toiset ovat nousseet sinua vastaan sen tähden, koska sinä olet seurannut Jeesusta, halunnut seurata jumalisesti Jeesusta Kristusta. Ei se auta mitään, se tietoisuus pelkästään siitä, koska silloin helposti sinä voit lyödä sillä aseella toisia. Sinä voit itse korottaa itsesi sellaiseen asemaan, jossa on katkeruus ja ylpeys, taipumaton luonne päässyt valtaan. Ja sinä voit ajatella, että sen tähden olet tullut vainotuksi, koska sinä seuraat Jeesusta, mutta nuo toiset ei sillä tavalla. Tässä on hyvin vaikea asia oppia sitä, mitä Herra haluaa meille opettaa. Mikä on Jeesuksen sydämen tila? Mitä hän tahtoo meille sanoa silloin, kun me tulemme kärsimään hänen nimensä tähden? Se ei ole aihe, jolla me voimme ylpeillä. Se ei ole aihe, jolla me voimme alkaa ikään kuin sotimaan tai tuomaan puolustusta. Vaan se on asia, joka meidän täytyy nöyrästi ottaa vastaan ja alkaa rakastamaan niitä, jotka ovat meitä vastaan kääntyneet. Hän sanoo, rakastakaa vihollisianne, tehkää hyvää niille, jotka teitä vihaavat, siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat, rukoilkaa niiden edestä, jotka teitä parjaavat. Tässäkin tapauksessa, jos tässäkin yhteydessä koetaan, että jotain vainoa on alkanut, jos sinä koet, että jonkun syytöksen tähden on tullut sellaista kohtuutonta käyttäytymistä, on tullut semmoista aiheetonta, järjetöntä käyttäytymistä, että joku olisi kohdannut sellaista solvausta tai jotain, mitä sinun mielestäsi ei olisi voinut ansaita. Sinua koetellaan, rakas kuulija. Sinua koetellaan, rakas ystävä, siinä, että älä ala väärällä tavalla kääntymään niitä vastaan, että sinä menisit jonkun tällaisen puolelle, joka on kohdannut tällaista epäoikeudenmukaisuutta, että sinä menisit ikään kuin ja ryhmittäytyisit hänen taaksensa tai niiden ihmisten taakse, jotka ovat tällä tavalla joutuneet Kristuksen nimen tähden häväistyksi tai lyödyksi alas, pilkatuksi tai millä tavalla tahansa vainotuksi. Ei, älä erottaudu millään tavalla, jos olet kokenut, että sinun oma porukkasi tai sinun omasi, jotka ovat lähellä olleet sinua, tekevät tämän. Koska silloin sinä olet katkera, silloin sinä olet vihastunut, silloin sinulle tulee anteeksi antamattomuus sydämeen. Minä en tiedä, miten minä voisin sinulle sanoa, kuinka vakavasta asiasta on kysymys, koska jos me katkeroidumme, jos me vihastumme, jos me tulemme anteeksi antamattomiksi ja tulemme erottumaan siitä porukasta, erottumaan siitä yhteydestä, johonka Herra on meidät laittanut. Ja nousemme heitä vastaan ja käännymme puolustamaan sitä, jota on lyöty. Se on niin inhimillistä meille, rakkaat ystävät. Mutta siinäkin tapauksessa tutki, mitä Herra haluaa sinussa tehdä. Mitä hän haluaa osoittaa, että koskeeko se asia oikeasti sinua vai koskeeko se sinun tunteitasi? Onko siellä taustalla joku haava, joka nousee pintaan, kun ehkä olet kokenut elämässäsi joskus aikoinaan vastaavanlaista syytöstä tai hylkäämistä tai kostoa tai vihaa? Tutki, että haluaako Herra tällä kertaa osoittaa sinussa itsessä niitä tuntemuksia, että sinä voisit parantua, että sinä voisit käydä läpi Herran kanssa sen prosessin, alkaa siunaamaan
niitä, jotka ovat sinua vastaan joskus menneisyydessä kääntyneet, ehkä tutkimaan, että voiko olla anteeksi antamattomuutta minun sydämessäni menneisyydessä, jospa Herra haluakin tällä tavalla puhua minulle, että minä voisin mennä ja antaa anteeksi niille, jotka ovat minua vastaan nousseet joskus menneisyydessä. Jos tällainen käytös nostattaa tuon kipeän haavan auki, niin ehkä kysymys onkin juuri siitä, mitä Herra haluaa sinussa tehdä. Tutki Herran edessä, koska kaikki vaikuttaa yhdessä niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, ja niiden, jotka ovat kutsutut hänen aivoituksensa mukaisesti. Ei hän tarkoita sitä, että jos jonkun lauman edessä jotain palvelijaa kohtaan tulee syytökset tai herjaukset, että sinun tarvitsisi nousta siinä sotimaan, että sinun tarvitsisi nousta siinä puolustamaan ja nousemaan toinen toista vastaan. Vaan hän tarkoittaa, että sinä ja minä, me käännymme Herran puoleen ja alamme etsimään sitä, mitä Herra haluaa puhua. Kenties olemme joskus kylväneet sellaista, mitä saamme nyt niittää. Kenties olemme joskus kylväneet sellaista satoa tuonne maailmaan. Olemme hengessä kylväneet sellaista vääränlaista siementä, että nyt saamme niittää sitä ajallamme. Minä ainakin joudun tutkimaan ja saan tehdä parannusta tällaisessa asiassa, koska nuorena uskovana niin helposti tulee arvostelua, tulee tuomiota, tulee sellaista, että tuomitsee toisenlaisia ajattelevia uskovia, tulee tuomion ajatuksia jostain seurakuntayhteydestä tai jostain tavasta toimia jossain seurakuntayhteydessä. Minä ainakin olen joutunut tunnustamaan tämän. Minä ainakin olen joutunut katsomaan peiliin, että Herra, minä voin ymmärtää, että kenties silloin, kun vielä 3 vuotta sitten nousin, Herra, sinun seurakuntaasi vastaan ja tuomitsin sillä ja sillä tavalla näitä ihmisiä, jotka eivät ollut minun mielen mukaisesti palvelemassa, jotka eivät tehneet niin kuin minä ajattelin. Herra, kiitos, että sain tehdä parannusta, mutta ehkä nyt joudun ottamaan vastaan sen niittämisen, koska kylvämisen ja niittämisen laki, se on hyvin väkevä laki. Ja kaikkia, mitä me kylvämme eteenpäin, sen me saamme niittää. Ehkä se tarvitaan meidän elämässämme, että joku ylpeys, joku itseriittoisuus, joku semmoinen asia, mitä me emme muuten huomaisi ja näe. Ehkä me tarvitsemme Jumalan pysäytyksen, tavalla tai toisella. Mutta kaikessa, rakkaat ystävät, kun mitä tahansa tapahtuu sinun elämässäsi, pysähdy miettimään Herran edessä, että miksi Herra sinä tämän minulle sallit. Koska se, mitä sinulle tapahtuu, se on kuitenkin kääntyvä sinulle siunaukseksi, jos sinä otat sen oikealla tavalla vastaan. Se ei ole oikeata toimintaa, että mitä tahansa meille tapahtuu, että me alamme siitä reagoimaan ja omassa voimassamme siihen puuttumaan. Mutta tämä on, rakkaat ystävät, tälle yhteisölle, joka tässä tilassa on saanut kokoontua 1 vuoden. Tämä on koetin kivi. Mitenkä me suhtaudumme toisiin, uskovi veli, muistakaamme nyt tärkeä asia. Että meidän tulee tuntea jokainen hengen mukaan, eikä lihan mukaan. Vaikka joku olisi lihassa toiminutkin meitä vastaan, niin me emme ala lihassa toimimaan heitä vastaan, vaan että ne ovat hengen mukaan tunnistettava. Ja me tiedämme, että jos ei se pyhän Jumalan sanan mukaisesti ole kaikki mennyt oikein, niin meiltä kysytään armollisuutta, meiltä kysytään anteeksi antamusta, meiltä kysytään kasvamista. Jos Jumala saa tehdä työn meissä, niin kuin hän tällä haluaa tehdä, niin tästä yhteydestä kasvaa sellainen yhteys, että me emme erotu tässä toisistamme, vaan me tässä menemme toisiin päin, me lähdemme tästä ulospäin siunaamaan toisia. Me menemme sinne, mihinkä Herra meitä kuljettaa, me olemme siinä yhteydessä, kuka on mistäkin seurakunnasta tullut ja lähtenyt, niin että saamme siellä kirkastaa Kristusta.
Tulkoon mitä tahansa liejua meidän päällemme, mutta me emme lähde pakoon sitä, vaan me olemme siellä niin kauan kuin Herra antaa meidän sitä kestää. Ja siunaamme jokaista, emmekä vain suullamme, vaan sydämestämme. Ja tuo rakkaus, kun me annamme Herran tehdä sen kautta työn, se muuttaa suuriakin asioita. Jonain päivänä saattaa olla niin, että sinä tulet elämässäsi törmäämään, että tuo ihminen tai nuo ihmiset, jotka nousivat aikoinaan sinua vastaan, tulevat uudestaan sinun eteesi. En tiedä, onko sinulle käynyt, mutta minulle ainakin on käynyt. Että kun joskus menneisyydessä joku vaikea tilanne tuli, ja minä saatoin suuttua niihin ihmisiin, minä saatoin loukkaantua niihin toimiin, saatoin tulla katkeraksi, anteeksi antamattomaksi ja kantaa sitä kauan aikaa, sitä tuskaa ja taakkaa. Mutta minähän en pyydä anteeksi, koska minä en ole tehnyt mitään väärin. Minähän en anna anteeksi, koska he tekivät minulle vääryyttä. Mutta huomaankin yhtäkkiä, kun menee muutamia vuosia eteenpäin, että nämä ihmiset, ne ovat nyt yhtäkkiä tässä Jumalan suunnitelmassa minun edessäni. Tämä tie, minkä Herra sinä olet valmistanut minulle, minä olen nähnyt, että nämä ihmiset, joita vastaan tämä tuli, tämä välirikko silloin, ne ovatkin nyt laitettu siihen tielle, siihen polulle, joka on sinun suunnitelmasi mukaista, Jumala. Mites minä nyt tässä sinun suunnitelmassasi pääsenkään eteenpäin, kun minä olen katkeroitunut, minä olen anteeksi antamaton juuri näille ihmisille, jotka sinä nyt toit, että tämä sinun suunnitelmasi voisi mennä eteenpäin, että minä joutuisin heidän kanssansa jotenkin tekemään yhteistyötä. Tai minä jotenkin tekisin palvelusta heidän kanssansa. Minä voikaan nyt, koska minulla on se vanha asia siellä. Ehkäpä näillä kaikilla asioilla. Jos sinulla ei ole ennen elämässäsi tullut tällaista, niin kuin minä epäilen, sinulla varmasti on tullut. Niin ehkä nyt Herra ainakin opettaa sitä, että tänä iltana kuka onkaan noussut sinua vastaan, niin se, hän punnitsee sinun käyttäytymisesi, sinun suhtautumisesi tuohon veljen tai sisareen tai niihin. Että hän voi laskea sinun eteesi sen suunnitelman ehkä 10 vuoden päästä, jossa he ovat avainasemassa. Ja se, miten sinä olet suhtautunut asiaan, ratkaisee sen, että tuleeko siunaus sinulle vai ei. Näitä asioita Herra voi opettaa meille monella tavalla ja me kiitämme tästä illasta, että olen Herra saanut jotain tuoda näidenkin asioiden kautta tällekin seurakunnalle, joka nyt on sinun nimessäsi koolla. Tiedoksi Herra, anna sinun henkesi vaikuttaa Herra, minä olen vain puhunut sen, minkä sinä hengessä vaikutit. Minä en, Herra, voi muuta, mutta minä pyydän, että sinä annat jokaiselle kosketuksen taivaasta, niin että tämä sana, se ei todellakaan jää tyhjäksi, vaan se, Herra, todella tekee sen tehtävän, mitä varten sinä sen lähetit. Anna, Herra, meille nyt suuri viisaus, anna meille armosi, että me saamme tutkia sinun edessäsi. Miten sinä tahdot, että me suhtaudumme lähimmäisiimme? Miten me suhtaudumme jokaisen niihin, jotka meidän matkan varrella ovat nousseet jollain tavalla meitä vastaan? Herra, tänä iltana sinä olet varmasti puhunut tämän kautta jokaiselle sydämelle jotain sellaista, mitä sinä haluat oikein niin kuin sormella painaa siellä sydämessä. Jos tänä iltana, Herra, joku on sydämessänsä kokenut piston, että hän todellakin on tullut kiinni otetuksi, niin kuin minä tällä hetkellä koen, että monen kohdalla, Herra, sinä olet näin puhunut. Niin, Herra, mä rukoilen, että annat jokaiselle rohkeuden nöyrtyä tässä asiassa. Herra, mennä tekemään parannusta ja sopia asiat. Herra, ettei sinun suunnitelmasi jäisi toteutumatta kaikelta siltä osalta, mihinkä sinä olet varannut siunauksen heidän elämässänsä, niin kuin minunkin. Herra, mä pyydän suurta armoa ja rakkautta. En ainoastaan tämän tapahtuneen johdosta, mitä täällä me olemme saaneet kuulla, vaan kaikessa, mitä on meidän elämässämme itse kullakin matkan varrella tapahtunut. Anna, Herra, meille sydän, joka on siunaava, anteeksi antava sydän. Ja rakas Jeesus, muuta meidän luontomme, muuta Jeesus meidän luontomme, että me voisimme kirkastaa sinun nimeäsi ja olla osallisina sinun kärsimyksistä ja iloita ja riemuita, että meidät on katsottu arvollisiksi. Mutta muistaen sen, että nämä jokainen on sinun lapsesi
Jokainen uudesti syntynyt on isä sinun samaa perhettäsi oleva lapsi. Ja me emme voi nostaa kättämme sinun voideltuusi. Me emme voi nostaa sinun voideltuusi kättämme, koska jokainen uudesti syntynyt on voideltu. Ja Herra, sinä sanot sanassakin, että älkää koskeko minun voideltuihin. Älkää tehkö pahaa minun profeetoihin. Tänä päivänä me olemme kaikki pyhät, jokainen uudesti syntynyt, olemme sinun voideltujasi. Jokainen Jumalan lapsi on sinun voideltusi. Älä anna meidän nousta ketään voideltuasi vastaan, vaan Herra, siunata ja antaa anteeksi. Anna Herra armosi näissä asioissa, ja minä pyydän oikein, että kun kerran olet nyt täällä koskettanut näiden ihmisten sydämiä, että he saisivat todella tunnustaa syntinsä sinulle. Herra, ja mennä tehden parannusta ja sovintoa. Ja minä rohkenen vielä kysyä, että kun me tässä nyt olemme, että jos sinä haluat merkiksi antaa, laitamme silmät kiinni ja sitten laitamme päämme alaspäin. Jos vielä haluat tässä hetkessä, kun me olemme pyhän Jumalan kasvojen edessä, tunnustaa Herralle antamalla merkin hänelle, että jos sinulla on kosketus tullut sydämeen näissä asioissa ja tahdot tehdä parannusta, niin näytä nyt merkki vain. Nosta kätesi ylös. Kiitos Jeesus, kiitos, kiitos. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos, näet kaikki nämä kädet. Kiitos Jeesus, sinä näet. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, sinä näet eteisessä ja joka puolella keittiössä ja sivuhuoneessa. Kiitos Jeesus, täällä sinä näet nämä kädet. Herra, sinä puhut meidän sydämille. Kiitos Herra, että sinä armahdat näitä rakkaita. Annat heille sen armon, että he voivat mennä. Kiitos Jeesus. Sopimaan, Herra, jokaisen kanssa, joka on noussut heitä vastaan. Anna, Herra, armo, että täällä me saamme siunata toisia. Viedä siunauksesi toisiinkin paikkoihin, Herra. Älä anna meidän erottautua miksikään omaksi ryhmäksi, vaan, Herra, olla yhtä kaikkien kanssa. Vaikka muut erottaisivat meidät, niin anna meidän erottaa itseämme toisista. Jeesuksen nimessä minä julistan sinulle, rakas ystävä, joka tunnustit tämän syntisi ja hylkää, teet parannusta ja haluat mennä sopimaan sinulle anteeksi annetuksi ja karitsan vedellä pestyksi puhtaaksi. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Ja Herra, kiitos, että rohkaiset meitä tänäkin päivänä kulkemaan palan matkaa sinun perässäsi. Armon ja laupeuden turvin jää siunaamaan jokaista rakastasi. Jeesuksen nimessä. Amen.